Tulin tuossa äsken pilkiltä ja kauhia nälkä tuppas päälleni tuo. Tein tommosen pizza. Siinä on pohjalla margariitta pizza ja sit mä löin siihen kauheita valkosipuleita. Koko kynsiä kauheen kasa. Sitten täytettyjä, paprikalla täytettyjä oliiveja. Amerikan pekonin tommosessa silppua. Kyllä tuli niin komia ja sitten mozzarella juustoa vielä lisää päälle, oikein autokuormallinen. Sitten otetaan se alas tämmöisellä Coca-Colalla nykyisin. Ei tässä on paljon muuta jaksanut tehdä kuin pizza. Ei mun tarvitse edes sanoa, että tuo on hyvää, kun se on. Maistuisiko teille? Sunnuntai ehtoon ratoksi.